Vuonna 1971 Jörn Donner teki kohua herättäneen elokuvan Perkele-kuvia Suomesta. Siinä haastateltiin ylhäisiä ja alhaisia, selvitettiin kansakunnan tilaa. Lahdessa Helke Mäkiöltä kysyttiin: onko tämä Suomen vittumainen maa? No osittain ja osittain ei. Tekeekö suomalaiset aina tuolla? Kaikki on vittumaista. Ulkovalloissahan ei ole vittumaista. Siinä niin kuin Suomessa on niin vittumaista. Minä olen merimies. Kunnianosoituksena Donnerin elokuvalle päätimme kysyä tämän saman kysymyksen Voijomaan koulutuskeskuksella. Kysymys. Yksi kysymys. Lyhyt kysymys. Onko Suomi vittumainen maa? En kerkeä. Nyt kerkeä. Yksi kysymys. Mennään perään. Yksi kysymys. Onko Suomi vittumainen maa? On. No se oli lyhyt ja ytimekäs. Ei oo. Ei ole. Mitäs siellä? Onko Suomi vittumainen maa? Ei oo. Kyllä se jonkun verran on. Ihan tosi nopein. Onko Suomi vittumainen maa? Kyllä se on. Ei mun mielestä. Noniin, kiitoksia tästä. Ja hei sieltä, onko Suomi vittumainen maa? Ei ole, Suomi on kiva maa asua. Noniin, selvä. Onko Suomi vittumainen maa? Ei ole. No ei maailman mittakaavassa ole. Taas jos on itse vittumainen ihminen, niin voi nähdä ympäristössä sillä tavalla missä maassa tahansa. Riippuu katsantokannasta. Kiitoksia tästä, hyvä vastaus. Onko Suomi vittumainen maa? Ei varsinaisesti. Miksi ei? No täällä on kumminkin ihan hyvä elää ja asua ja hyvä elintaso. Ja no kyllä joskus jotkut asiat vähän vituttaa. No niin, jätetään se pimentoa, että mitkä, että kiitoksia tästä. Onko Suomi vittumainen maa? No äsken luin yhtä juttua, just kun yksi ihminen valitti, että kokee olonsa vieraantuneeksi Suomessa. Ei yleensä. Riippuu tilanteesta. Joskus. Niin jos mietin sitä, että niin tarviiko tämmöisessä yhteiskunnassa kovin tutuksi oloaan tunteakaan. Musta se on positiivista, että tuntee välillä olonsa vieraantuneeksi. Onko Suomi vittumainen maa? Kyllä. Ei, kun partti vittumainen. No, tämän hetken politiikka on aika vittumaista, mutta kyllä täällä muuten on ihan hyvä asu. No niin. Tällainen maa on Suomi, mutta voi katsoa monesta näkökulmasta. Onko Suomi vittumainen maa? Ei tää nyt niin vittumainen maa.